Eli moikka kaikille, se on Sukakinen YouTube täällä ja tässä videossa pelataan Pokemon Gouta ja ollaan menossa tänne koululle päälle. Ja ajateltiin varalla ottaa salukasta. Tosiaan, jos te ihmettelette miksi tässä on tämmösiä Pokemoneita pelissä, niin johtuu vaan ihan siitä, että mulla ei ole noita reviiveitä niin paljon. Eikä siis potioneita. Ja monella muullakin saattaa olla tää ongelma, että ei oo tarpeeksi potioneita ja mulla alkoi se just äsken, että mulla loppu potionit kesken. Ihan verilämpää salikasta ja sitten koululle päin. Ja tosiaan 5 Pokemonia, vaikka tässä salipaikalla 6 Pokemonia, niin kyllähän mitään saadaan vasta. Raidolle meni. Raidolle meni sinne ja sitten vaan seuraava. Kuka tän on laittanut sen? Mä en ainakaan laittanut. Se meni sinne. Mitä? 0. Sitten Dragonite. Se meni sinne ja sitten täällä on vielä Snorlaxi. Tai Snorlaxi on näitä nimiä täällä. Just ennen se meinasi tehdä megaliikku. Sitten Venus. Mä en tiedä, otaks mä sitä. Saatiin toi Venusauri tosta. Joo, tää on mukki. Snorlaxin. Ja tosiaan, jos te ihmettelette, että miksi mä en tässä videossa puhu niin paljon, niin se johtuu, mulla on yksinkertainen selitys. Se johtuu vaan siitä, että tosiaan nyt mä voisin puhua koko ajan näin, mutta mä en halua, koska meillä on tänään luokan kanssa konsertti ja pitäisi sitten ääntä, niin tässä videossa mä en aio puhua kauhean paljon. Saatiin se alas se sali ja tänään tosiaan tulee jostain Mewtwo-raidissa video. Nyt on todella powerukata. Ei varma. Tosiaan jos te ihmettelette vieläkin, että miksi mulla on noin vähän startusti, niin jo, yksinkertainen on se, että mä poweruppasin tota Mewtwota ihan pikkusen.
Siihen osui ja uppasi. Nyt vielä jäätti sinne pallo. Puutyyppiväs nyt. Saatiin puutut. Ihan surkea. Mene sinä sinne roskakoriin. Mene sinä sinne roskakoriin ja pysy siellä. Tosiaan mä voisin tässä välissä näyttää näitä Pokemoneja. Tästä lähtee, niin voitte vaan katsella. Siinä on Pokemonit tällä hetkellä. Siinä on Pokemonit tällä hetkellä. Tosiaan tää video saattaisi olla tässä. Niin se olisi tältä erää. Moro!